No, sehän meni hyvin. Meni sit paskaan. 121. Se. Käytännössä syytti minua valtakunnan paskasta. No niinhän siinä käy. Hyvästi patsaat sortuvat ja kaatuvat. Paskakin kuivuu. Miksi on niin, että aina kun sinä keksit jotain, niin minähän se joudunkin pulaan? Allahu Akbar. Hyvästi pyramidi. Anna mennä vaan. Hyvästi. Mooses. Olet varmaan kamalan huolissasi siitä, että myöhästymme muuten vittusta. No, miltä tuntuu, kun sinut lyödään maahan? Säälittävä ainakin.